Strixin otteluennakossa Aapo Kinnunen. Hait kauteen vauhtia tuolta ykköskoplan riveistä ja nyt on jo useita superin matseja alla, niin mitä ajatuksia sulla on omasta kaudesta? No joo, tosiaan vähän hankala hallikausi ja sitten käytiin ykköspiriksen puolella hakemassa vähän pelitatsia ja sitten nopea Imatran reissu välissä ja sieltä vähän itseluottamusta ja nyt tosiaan päässyt skoplankin superissa pelailemaan, niin hyvät fiilikset on tällä hetkellä. Esiksestä. Joukkueen voittoputki jatkuu, vaikka sitten voittoja kairaten, niin miten tärkeitä nämä tämän viikon voitot on jo olleet? No totta kai tärkeitä voittoja, että isoja pisteitä jatkosarjaa ajatella, että nyt tällä hetkellä näyttää, että ihan hyvistä asetelmista päästään sinne lähtemään tuossa ensi viikolla, että vielä tänään isot pisteet jos. Tänään tosiaan yksikin piste riittää sinne alkusarjan kärkikolmikkoon, vaikka kolme on varmasti havitellaan, niin millaiset lähtöasetelmat kopla saisi siitä kolmen kärjestä sinne jatkosarjaan? No totta kai, mitä ylempänä ja enemmän pisteitä, niin sen parempi. Ja en tiedä noista otteluohjelmista, että onko niistä sitten jotakin hyötyä, jos kolmansia ollaan, mutta tietysti mahdollisimman paljon pisteitä yritetään saada. Millainen joukkue sieltä on tulossa tänään vastaan? No varmasti heilläkin todella isot pisteet jaossa sarjapaikan säilyttämisen suhteen ja näen, että nälkäinen pohjalaisjoukkue, että kun saavat Hurmoksen päälle, niin lyövät kyllä palloa hyvin ja sitten nuori lukkari Iivonen, niin on kyllä palannut hienosti ainakin pelit, mitä minä olen nähnyt. Siinä pitää olla tarkka. Millaista peliä tänään sitten koplauta nähdään? No varmasti ilosta pesistä, niin kuin ollaan nyt tässä viime pelit pelattu ja siellä on no vähän uusiakin pelaajia, Perttu Kenttä on takana ja häntä kannattaa varmasti ainakin seurata, että miten nuori poika siellä hienosti pelaa takana ja rauhallinen koppari. No ei, mutta sankojoukko on paikalla ja katsomaan koplan pesishuumaa.